Market tarkoittaa käytännössä sitä, että saat yhdellä toimeksiantosopimuksella useita välittäjiä. Open Market kiinteistövälitystoimisto antaa myös kilpailijoille mahdollisuuden myydä kohteitaan ainoana Suomessa. Open Market ostotoimeksiannon tehnyt ostaja maksaa välityspalkkion puolestasi. Ostaessasi meiltä asunnon voit myös pyytää asunnostasi vaihtotarjouksen. Yli 36 000 toimeksiannon kokemuksella Open Market etsii asunnon puolestasi ja pääset tutustumaan kohteisiin, jotka eivät ole julkisessa myynnissä. Open Market kiinteistön välitys on myös toimitilojen asiantuntija. Esittelemme teille parhaiten soveltuvat tilat, vuokraamme tai myymme ne yrityksellesi. Voimme myös välittää yrityksenne nykyiset tilat edelleen. Vuonna 1996 perustettu Open Market kiinteistön välitys toimii valtakunnallisesti melkein 200 työntekijän voimin. Open Market kulkee omia polkujaan asiakkaidensa eduksi ja olemme kehittäneet kiinteistön välitystä pidemmälle kuin kilpailijat. Meillä on myös edulliset välityspalkkiot ja saat ilmaisen arvioinnin paikan päällä.